Meillä on hullu salaliitto täällä. Joo, siis on oikein. Yhtä pahaiset shortit tapoljuu bussilla vittu aikoina. Eli salaliitto-teoria toimii, käy ja kukkuu. Pasiradio uudellissa. Näin se menee. Joo. Mutta onko jätkällä salaliittoja? Onko nää osallisena mistään? En minä oo. Minä pelaan avoimin kortein toisin kuin moni muu. Ajattelin kuunnella Kuten Katainen. Aina Katainen on paha. On, se ei pelaa avoimin kortein. Aina välttämättä. Mulla on sellainen käsitys, enhän mä tietysti voi tietää sitä, että pitääkö se paikkansa, mutta ainahan saa epäillä ja jos ei ole halukas keskustelemaan asioista, niin on syytä epäillä, että voisi olla jonkunlainen kusetus menossa. No se on kyllä totta, mutta hei, täällä Oulussa on lisää näitä Pasi, Vedenjuo, Viseraho, tässä on kavereita tahtoo puhua ja meikä passaa puhelimen. Noniin, oota hetki. Noniin, moro. Niin. Iltaa. Hyvää iltapäivää. Mikä äijä? Piti ihan vartavasti ottaa puhelin, että pystyy sanomaan morjens. Onko sulla vihreä puhelin? Ei oo vihreä. No en mä sit vittu sunkaan viitti puhella, kun et sä kerro... No. Et sä oo luonnon tuotteiden ystävä. Kyllä, mutta tuossa on vähän mennyt luonnontuotteita se illan pitää ja se on oikeastaan kun kotia pääsi niin hitaasti. Mä nimittäin en halua luonnontuotteita, ne on niinku sellaisia kuitenkin jees. Itse on aivan samalla mielellä, aivan samalla. Kyllä. Mut hei, Oikea meno. me varmaan pistetään lisää menemään ihmisille musiikkia.